Hei taas! Katsotaanpas tänään hieman Adobe Photoshopin uusia tekoälyominaisuuksia. Siihen on tullut todella aika mullistaviakin uutuuksia tähän tekoälyyn, mutta tämä toimii, tämä tekoäly, nämä uudet ominaisuudet vain tästä beta-versiossa vasta tästä ohjelmasta. Eli jos sä menet tänne Adoben Creative Cloudiin, niin sulla täytyy olla asennettuna tämä Photoshop Beta 24.6. Ja tässä sanotaan nimenomaan, että tämä päivitys sisältää beta-ominaisuuksia, kuten Adobe Firefly-pohjaisen generatiivisen täytön. Ja tämä generatiivinen täyttö on nimenomaan se uusi, aika mullistava ominaisuus, niin katsotaan sitä tänään. Ja se kyllä oikeasti mullistaa koko kuvakäsittelyä aika rajusti. Että tosin tietenkin on vasta beta-vaiheesta, vielä kaikki ei toimi aivan viimeisen päälle, mutta varmasti kehittyy siitä sitten vielä paremmaksi. Mutta katsotaan tällaista tänään. No niin, katsotaanpa ensimmäinen esimerkki tästä generatiivisesta täytöstä. Miten se toimii? Tämä perustuu aina valintaan, mutta tehdään joku valinta. Niitä valintatyökalujahan täällä on suorakulmavalinta, sitten siellä on tämä lassovalinta ja tämä taikasauva muun muassa. Otan tämän lasso, eli vapaan valinnan. Ja mä esimerkiksi valitsen vain noin suurin piirtein tämän objektin tästä näin, tällä lailla näin. Ja esimerkiksi sen poistaminen sitten tällä generatiivisella täytöllä on hyvin yksinkertaista. Eli tämä tulee näkyviin, tämä kontekstuaalinen palkki tästä, kun tämä valinta tehdään. Ellei se näy, niin sun pitää katsoa täältä ikkuna, että tuo kontekstuaalinen tehtäväpalkki on niin kuin näkyvissä, eli kruksi siinä kohdalla. Se tulee tuohon näkyviin sitten. Niin sen jälkeen sä klikkaat tästä generatiivinen täyttö. Ja tähän voisi laittaa tietysti, että millä tämä korvattaisi esimerkiksi tämä objekti. Mutta nyt jos ei siihen laita mitään, niin se pääsääntöisesti pitäisi niin kuin poistaa sen siitä kokonaan. Niin mä klikkaan vaan luo, katsotaan mitä tapahtuu. Tämä tietysti riippuu nyt sitten tietokoneen tehosta, miten nopeasti se tapahtuu tämä generointi tässä. Noin, nyt se juuri kävi näin, että se ei välttämättä poistanutkaan, vaan se korvasi jollain muilla esineillä. Tämä ei siis toimi vielä ihan aina nappiin, mutta tehdään uudestaan se. Ja otetaan generatiivinen täyttö ja luo. Ja katsotaan, äsken kun tein tämän, niin se poisti sen saman tien, kun siihen ei laita mitään tuohon täyttökohtaan mitään ohjetta. No joo, ei se vieläkään ihan kunnolla poistanut, kokeillaan vielä. Voidaan ottaa vaikka luo täältä myöskin uudestaan. Tänne tulee näkyviin itse asiassa näitä vaihtoehtoja, kun se tekee näitä täyttöjä, mutta siellä ei edelleenkään ole sellaista, että se teki sen, että se olisi poistanut kokonaan sen kohteen. Otetaanpa vielä luo tuoltakin. Täällähän se tekee, niin kuin huomaatte myöskin, että se tekee siihen aina tason ja maskin. Joka kerta näistä, kun tehdään tämä generatiivinen täyttö. Nyt tämä ei niin kuin todellakaan tosiaan toimi tämä poisto jostain syystä. Se ei toimi vaan vielä täydellisesti, generatiivinen täyttö ja luo. Tästä se pitäisi periaatteessa niin kuin sen sitten poistaa. Siitä tulee jo tosiaan tuo kolmas taso ja maski aina, kun mä oon tehnyt tämän useamman kerran tässä. Ja noin, nyt se poisti sen aika hyvin sieltä. Jos poistetaan vaikka tuommoinen kohta tuosta, niin katsotaan toimiiko toi miten hyvin. Eli generatiivinen täyttö. Ja pelkästään luo, eli kenttä tyhjäksi, eli siihen ei anta mitään ehdotuksia, että millä se korvaisi sen kohteen. Tämä valinta ei tarvitse olla siis tarkka, vaan se voi olla noin suurin piirteinen vaan aina. Mä tein tuolla lassotyökalulla sen valinnan siihen. No se poisti ihan hyvin sen. Todella niin kuin laadukkaasti poisti tuon. Ja jos nyt tähän vaikka haluaisin luoda jonkun uuden kohteen, mä teen edelleenkin sillä lassotyökalulla valinnan tähän, teen tämmöisen vaikka ihan vaan tämmöisen vapaamuotoisen valinnan näin tuolla lailla. Ja sitten mä otan generatiivinen täyttö ja kirjoitan, että se loisi tähän vaikka kissan istumassa. Mutta nyt ei suomen kieli ei tässä toimi, eli pitää vielä kirjoittaa englanniksi, eli pannaan sinne, että sitting cat. Eli nyt se pitäisi luoda siihen mun valitulle alueelle sen istuvan kissan. Kyllä en huomannut, menikö se valinta pois, että se voi olla, että se pitää olla se valinta tietysti näkyvissä siinä. Mä saatan klikata sen äsken pois siitä, ennen kuin mä kirjoitin
Joo, se tuli tuohon tietenkin, kun se oli, siinä oli se kohde. Mutta perutaan kirjatarin täyttä, tehdään se valinta. Mä haluan sen kissan nimittäin tähän kohti näin istumaan. Ja nyt otetaan se generatiivinen täyttö ja tähän sitting cat ja sitten luo. Niin, ja tämän huomaat, että joka kerta tulee näistä generatiivista, niin tulee aina se taso ja sitten myöskin se maski siitä aineesta. Voidaan siis muokata vielä jälkeenkin päin tarvittaessa. Katsotaan sitä tuossa sitten vähän myöhemmin. Noin, siihen tuli kissa. Täällä on vaihtoehtoja. Kolme vaihtoehtoa tulee. Aika uskottavasti teki tuommoisen istuvan kissan tuohon. Eli voidaan antaa siis sellainen niin kuin ohje siihen kenttään, että mitä se luo siihen valinta-alueen tilalle. Tässä nyt esimerkkinä muutama. Sitten katsotaanpa vaikka täältä. Tuossa oli tuo kuva. Okei, tässä on tämmöinen ilmakuva. Nyt esimerkiksi, miten hyvin se pystyy poistamaan tämän kirkon tästä. Tämäkin on niinku, aika hankala poistettava varmasti, mutta katsotaan, miten hyvin se pystyy tämän tekemään. Tuosta vain suurinpiirteinen valinta, generatiivinen täyttö, luo. Ja jonkun aikaa tietenkin menee siinä taas, kun se sitä prosessoi. Noin. Aika loistavasti poistettiin se kirkko siitä. No sit mä voisin vaikka tänne tämän yläosan kuvasta muuttaa ihan toisenlaiseksi. Eli mä otan teen sinne suorakulmaisella valinnalla täältä. Otan näin tämän alueen, että tälle alueelle tehdäänkin ihan toisenlainen maisema. Ja laitan sinne vaikka, että Beautiful Mountains, eli kauniita vuoria. Beautiful Mountains. Ja luo. Katsotaan, miten se pystyy tekemään tämän. Ja aika upeasti tuli tämäkin taas tässä, että aivan niin kuin todella uskottavasti tulee. Täällä tulee tosiaan siitäkin maski, tätä voitaisiin vielä muokata sitä maskia. Eli mustalla värillä, kun valitaan tuo maski, tuosta otetaan musta edustan väri ja siveltimellä, niin voidaan sitten tarvittaessa tätä muokata, että sieltä paljastuukin sitä alkuperäistä kuvaa. Jos haluttaisiin, että jotenkin vaikka vähän korjata ja sitä, täältä tulisi näkyviin sitä ihan alkuperäistä, mutta en nyt halua, tämä tuli aika loistava. Tämä on niin käytössä ihan eri kuva nyt, mitä se oli alun pitäen. Täältä voidaan piilottaa nuo tämä tasot, niin voidaan nähdä, että mikä on ollut. Tämähän oli alkuperäinen kuva. Sitten mä poistin kirkon ja tein tuonne yläosaan täysin erilaisen maiseman sinne, tuollaisen vuoristomaiseman. Eli aivan uskomattoman niin kuin vähällä työllä saadaan tehtyä tämmöisiä muutoksia näihin kuviin. No, sitten jos mennään vaikka tuohon tällaiseen kuvaan tässä, siinä meikäläinen poseeraa siinä, niin voidaan vaikka vaihtaa mulle tähän vaikka joku toisenlainen asu päälle. Eli mä otan tuon valintatyökalun lasson tuolta taas ja valitsen niin kuin noin suurin piirtein tämän mun yläkropan tästä tälleen näin, että mä vaihdan sinne, että mulle tulisi vaikka joku laitetaan siihen englanniksi, että red leather jacket, eli punainen toi nahkatakki. Leather jacket. Ja luo. Katsotaan, miten hyvin se pystyy tekemään. Ja taas tulee tänne kenäteinen taso ja kohta tulee se maski sinne näkyviin myöskin. No, aika hyvin. Nyt se vaihtoi mun käsien asennot ihan eri lailla. Mulla oli kädet taskussa. Mutta täällä on vaihtoehtoja, jossa laittoi kädet tonne. Ja
Eli todella, niin kuin, mutta tämä ei ollut kyllä red, eli se ei pystynyt tekemään punaista nahkatakkia, vaan se teki jostain mustan. No siellä näkyy vähän punaistakin, mutta tuosta voidaan sitä luo uudestaan, katsotaan mitä se... Ja voi kokeilla niin kuin tehdä useamman kerran sitä toimintoa, ja se, voi, se luo joka kerta erilaiset vaihtoehdot sitten siihen. No nyt tuli punaista vähän, mutta ei ihan täydellisesti toimi. Siellä on nyt punaisia raitoja ja tollaista, mutta ei nyt ihan, eikä tuokaan kovin hyvä. Että tuossa nyt on, tossa on aika hyvä toi ja ehkä toikin ihan kohtalainen. Mutta tätä kannattaa kokeilla useamman kerran, mitä se tekee. Ja se joskus onnistuu tosi hyvin. Ja tuntuukin jännä, että se pystyy ottaa, no mulla oli kädet taskussa, niin se laittokin kädet ihan eri asentoon nyt tuossa. Joo, tämä nyt ei niin kovin hyvin toimi, mutta siellä jäi vähän olkapäätäkin noin. Mutta periaatteessa kuitenkin niin ihan kohtalaisesti se tekee. Tämä voi kokeilla tosiaan aina vaan tehdä, vaikka vielä kerran tehdään tuo toiminto. Joo. Ei nyt ihan, tuo on ehkä sellainen paras vaihtoehto tästä nyt, mitä se teki niin uskottavimman näköisesti. Sitten voitaisiin kokeilla vaikka, että vaihtaisiko se mulle housujen väriä, en tiedä, se ei välttämättä toimi. Mä menen tähän alkuperäiselle tasolle ja valitsen nyt suurin piirtein nämä housut tästä. Katsotaan nyt, miten se toimisi. Eli pannaan vaikka, että red trousers. Tämä värinmuutos, sehän voidaan tehdä tietysti Photoshopissa ihan muutenkin näppärästi, mutta kokeilen tätä tekoälyä nyt tässä, että toimiiko se miten hyvin. No joo, se ei ollut kuin tuonne alas tuli vähän punaista, mutta eipä tämä muuten oikein nyt toiminut tässä tapauksessa. Eli ei kovin hyvin saanut toimimaan kylläkään. No joo, se teki taas tosiaan omat tasot ja maskit sinne näkyviin, että voidaan muokata. Kokeillaan sitten tuota hiuksia. Mä vähän zoomaan tämä kuvaa ja valitaan nuo hiukset noin suurin piirtein tuosta vaan tällä lassotyökalulla. Ja kokeillaan laittaa tämä blonde hair. Tulisi blondi meikäläisestä. Blonde hair. Oho, siellä on hair. Ja luo. Tuossa huomasin vaan, että ei välttämättä aina toimi niin hyvin. Riippuu tietysti siitä kuvasta, että minkälainen se on. Että miten hyvin se toimii. Ei todellakaan tullut blondi nyt tästä. Että no tuossa vähän yrittää laittaa sinne blondia, mutta tuosta voisin luoda uudestaan vielä, kokeillaan, miten se saako se yhtään paremmin tehtyä sitä. Eli tämä ihan täydellisesti toimi vielä ainakaan, että varmaan koko ajan kehittyy sitten tietysti paremmaksi. Joo, sinne tuli jotakin. No tuossa nyt tuli vähän jo vain yksi vaihtoehto, niin aika lailla blondia enemmän. Ehkä tuo nyt on tosiaan ehkä paras vaihtoehto tästä. Sitten jos tuohon haluaisi vaikka vaihtaa nuo lasit meikäläiselle, niin valitaanpas tuolta niin vaikka tuolla suorakulmatyökalulla nämä mun lasit tästä. Näin suurin piirtein. Ja pannaan red glasses. En tiedä, pystyykö se noita värejä niin kovin hyvin tekemään. Eli vaihtaisi mulle punaiset lasit. Joo, ei todellakaan. Tässä nyt voidaan sitten, sehän vaihtoi myöskin nuo silmät, vaihtui kokonaan erilaiseksi. Eikä tullut todellakaan punaiset. Täällähän on sitten vaihtoehtoja, jotenkin vähän tollasta ja tollasta. Mieluummin noin silmät punaiseksi. Nyt voidaan, kun tässä on tämä maski,
sehän on tämä taso ja tuo maski, niin voidaan tätä maskia muokata niin, että kun otetaan täältä musta väri ja siveli, niin voidaan niin kuin paljastaa ne mun omat silmät sieltä, pannaan tuo sivelin vähän pienemmäksi, niin että se ei näytäkään tätä, mitä se loi, vaan me voidaan täältä laittaa näkyviin ne mun omat, ihan omat silmät. Ja tuossa mulla on toi hiiressä toi tehostin, että se näyttää jotain keltaista, hops, niin se vähän haittaa tässä. No, mutta sieltä paljastuu ne mun omat silmät kuitenkin tuosta. Ja saatiin noi lasit niinku vaihdettua. Eli tää voidaan sitä säätää tätä maskia täältä, niin voidaan mustalla värillä piilottaa se maski, minkä se generoi sinne. Ja näkyy, alta näkyy sitten tietenkin se alkuperäinen, se, mikä se kuva olikin. Tuolla lailla noin. No siinä on meikäläinen kuitenkin jo nyt aika erinäköinen. Eli tällaisiakin voidaan tehdä. Sitten voidaan kokeilla vielä tähän samaan kuvaan. En tiedä, miten hyvin se toimii. Voidaan vaihtaa kokonaan tähän kuvaan ihan eri tausta. Eli mä menen tänne alkuperäiseen tasoon. Tässä on niitä generoituja tasoja, mitä mä oon tuossa tehnyt. Mutta mennään tänne alkuperäiseen ja otetaan sitten kohteen valinta tästä palkista. Eli se valitteiden kohteen nyt. Pitäisi valita siitä. No, kohtalaisesti se teki sen. Tätä voisi tietysti muokatakin tätä valintaa esimerkiksi tuossa, kun se on niin kuin, te on varmaan ottanut sen alkuperäisen tason mukaan. Otetaanpas tuo valinta pois, Ctrl-D:llä vielä ja mennäänpäs jos mentäis sit vaikka tähän kuitenkin ja otetaan tästä se, mutta siellä onkin sitten se, joo, siinä on toi red jacket. Red glasses, se on toi, ja toi on blonde hair, ja toi on red trousers. Kyllä mun pitää tänne alkuperäiseen mennä ja sitten kohteen valinta. Mutta nyt kun se on vähän muuttanut tätä kohteen muotoa, niin se valinta ei ole ihan tarkka. Eli periaatteessa voisi tehdä niin, että tässä voidaan tietysti piilottaa nämä kaikki aikaisemmat tasot täältä pois näkyvistä, alkuperäinen kuva, ja ottaa nyt tämä kohteen valinta, niin se pystyy tekemään sen sitten varmaan tarkemmin, niin kuin tekikin nyt, koska siinä oli näitä muutoksia tehty, niin se valinta ei tullut sitten niin tarkka. Eli nyt mä valitsin tämän kohteen, mutta jos mä haluan tähän muuttaa tähän kuvaan ihan eri taustan, niin mä tästä palkista otan täältä tämän valitse muut, eli silloin se valitsee kaiken muun kuin se kohteen. Nappas pikkusen pienemmäksi, näkyy tuo koko kuva. Ja nyt Generative Fillissä mä vaihan tänne, että annan niin kuin ehdotuksen, että se tekisi vaikka Beautiful Lake, eli kaunis järvi taustalle. Beautiful Lake. Ja sitten luo. Katsotaan, miten hyvin se pystyy sen tekemään. No, aika hyvin. Ja täällä on vaihtoehtoja taas erilaisia sitten, kuinka se onnistuu, niin kyllähän tämä niin kuin aika mahtavasti tekee pienellä vaivalla. Ja ne on taas täällä sitten omana tasona ja maskina tuossa tuo. Et nämä kuvat kaikki, siis tekoäly tekee, ne ei ole mistään otettu valmiita kuvia, vaan ne tekoäly luo ne kaikki kuvat sitten itsekseen. Käännästä nyt olisi paras. No, vaikea nyt sanoa. Tuo on aika hieno. Hieno, mutta aika hienosti se pystyy tekemään noita. Nyt voitaisiin tietysti kokeilla laittaa täältä nämä päälle vielä nämä. Nyt se ei tietenkään sitten enää, kun siellä on tehty noita muita tasoja, niin se ei näytä niin hyvälle tuolla. Se pitäisi sitten tehdä vähän eri tavalla, jos meinaa saattaa käyttää noita mutta jos mä piilotan tuon tason ja laitan nämä vaan päälle, niin mä saan taas sitten tuohon kyllä nuo meikäläisen. Mutta siinä se valinta pitäisi tehdä sitten, tuollakin näkyy muuten sormi tuolta taskun läpi vaan, että sekin voitaisiin se oli ilmeisestikin nyt, täytyy antaisi ehkä nimeitä, blonde hair oli tuo ja red glasses ja se oli se leather jacket on tää, like red trousers ja blonde hair, red glasses. Tää oli se
vaikka lainan ohjeeksi, niin kuin, että punainen nahkatakki. Mutta tästä voitaisiin nyt sitten katsoa toi maski, niin otetaan se maski aktiiviseksi ja otetaan täältä tuo musta väri ja siveli, niin me saadaanko me tuo pois tuosta, oliko tämä nyt oikea taso. Tämä oli red leather jacket, se ei ihan maski ja sitten musta väri ja sivellin. Ei kun niinku valkoinen tietenkin se. Joo, valkoisella voidaan se niinku piilottaa se maski, miten se voidaan laittaa niin, että tuo, ehkä tuo peukalokin on tuolla vähän hassun näköinen. Niin. Pystyykö se sitä ollenkaan sieltä piilottamaan? Se mustahan niin kuin piilottaa, pitäisi piilottaa sen maskin. Ja valkoinen näyttää. No, ei se nyt kyllä sieltä mene sitten. No joo, mutta kuitenkin noin. Ja nyt jos tosiaan sitten, jos olet muuttanut tätä muotoa vähän jonkun verran, niin kun tekee sen valinnan, niin se ei pysty valitsemaan koko kohdalta ihan tarkasti. Mutta näin se kuitenkin toimii. Ja tuosta jos laitetaan nuo pois ja täältä pannaan vain tuo näkyviin toi, niin siinä saatiin se tausta hienosti sinne vaihdettua pienellä vaivalla. Mutta tämä tosiaan vielä vähän keskeneräinen, tämä on beta-vaiheessa, että tämä varmasti vielä kehittyy koko ajan. Sitten voitaisiin katsoa vielä, täältäkin voidaan ottaa vaikka nämä, voidaan nämä tasot sitten poistaa, niin tämähän on niin kuin semmoista tuhoamatonta, se ei tuhoa tätä alkuperäistä kuvaa millään lailla, eli kaikki tasot voidaan täältä poistaa. Mä poistan nyt tämän, nämä, mitä se generoi noita, niin siellä on alkuperäinen tämä kuva. Jos mä haluaisin tätä kuvaa niin kuin leveämmäksi laajentaa, että se olisi niin kuin leveämpi kuva, vähän niin kuin laaja kuva enemmän, niin sekin on mahdollista tehdä. Eli tuosta otetaan tuo rajaustyökalu, mä vaan tänne vähän lisään tätä, tappas tämä keskemmälle, molemmilta puolin lisään tätä kuva-alaa näin rajauksella. Ja sitten mä otan tuon suorakulman valintatyökalun, valihten tämän laajennetun alueen ihan hiirellä niin, että menee pikkusen tuon sen nykyisen kuvan päälle myöskin tuonne toi valinta. Ja sitten Shift-pohjassa, nappas tuo pois, Shift-pohjassa valihten täältä tämän toisen puolen samalla tavalla, että vähän leikkautuu tuota alkuperäistä kuvaa täältä näin. Ja nyt mä generoin tähän niin kuin lisää leveyttä tähän kuvaan, niin katsotaan miten se onnistuu. Ihan vaan generatiivinen täyttö. Enkä anna mitään ohjetta ja sitten vaan luon tästä tämän. Niin se pitäisi laajentaa tätä kuva-alaa todella uskottavasti. Niin katsotaan miten se toimii. Aivan loistavasti teki tänne niin kuin leveyttä tähän kuvaan. Tämä on niin kuin laajakuvampi paljon. Ja sitten mä voin vaikka esimerkiksi muuttaa tänne tämän kuvan yläosan ihan erilaiseksi. Otan täältä tämän taas alkuperäisen kuvan ja aktiivisen tason ja täältä sitten suorakulmatyökalulla valitsen tämän kuvan yläosan. Vaikka tosta kohti noin ja mä haluan, että tänne tulee nyt ihan erilainen maisema näkyviin, että siinä tulisi vaikka vuoristoa. Eli mountains vaikka. Ja sitten luo. Katsotaan, miten hyvin se toimii. Nyt sitten kun siinä on jo tehty aikaisemmin tuo levennys, niin vaikuttaako se sitten asiaan, että miten hyvin se toimii siinä. Joo, nyt se teki siihen alkuperäiseen kuvaan. Eli tuo levennys ei, se ei tehnyt sinne osiin niitä, sitä maisemaa, uutta maisemaa, eli perutaanpas tuo. Perutaan tuo ja otetaan tämä maisema alkuperäinen, tämä levennys pois, tämä taso kokonaan tuonne roskiksiin ja perutaan nämä toiminnot, mennään vaikka täältä historiasta taaksepäin ikkunaa, historia, mennään tuohon ihan alkuun, tuohon. Ja nyt tehdään se valinta sillä suorakulmatyökalulla täältä, aloitetaan tähän yläosaan kuvaa, niin se vuoristo, eli generatiivinen täyttö,
Pannaan vaan The Mountains ja luo. No, ohjeet pitää antaa siis englanniksi, suomen kielellä ei ainakaan vielä toimi tässä nuo ohjeet. Noin, aika hienosti. Ja täällä on tosiaan taas niitä vaihtoehtoja sitten. Siis aivan niin uskomattoman hienosti tekee tuon ja todella niin uskottavan näköinen tämä muutos, mikä siihen kuvaan tulee. Sitten voidaan luoda ihan niin kuin tyhjästäkin. Jos mä luon täältä tiedosto uusi kuvapohja ja vaikka nyt tuommoisen kokoisen kuvan ja luot tuosta ja valkoisella taustalla. Mä voin tähän kuvan alaosaan luoda jonkun tietyn, pannaanpa siihen vaikka, että valistin siis se kuvan alaosaan ja generatiivinen täyttö. Ja pannaan beautiful lakeside vaikka. Mitähän se sillä luo? Katsotaan. Eli luodaan niin kuin ihan tyhjästä oma kuva. No niin, se tuli tommonen. Sitten mä voin tähän kuvan yläosaan luodakin. Tämä taivas on vähän tylsän näköinen. Niin luodaan siihen eli tuolla oli vaihtoehtoja taas sitten, mutta pannaan sinne taas, että beautiful blue sky. Ja luo. Nyt se jäi tuo valinta tuolta vähän auki, että saattaa, joo, sinne jäi vähän rajaa nyt, mutta katsokaa miten hienosti se loi kuitenkin tonne. Tuo valinta oli huono, sen takia se, mä voisin sitä yrittää siirtää näin, mutta sitten se hajoaa tuolta alaosastaan, koska se on taas maski. Mä päätän sen uudestaan, otan tuon pois vielä ja tehdään se valinta huolellisesti niin, että se menee koko tuonne yläosaan, että sinne jää tuommoista rajaa, aluetta, mikä ei ole valittu, tuletaan tuosta uudestaan ja beautiful blue sky. Eli täysin tekoälyn luoma käytännössä ihan niin kuin oma maisemakuva synnytään tälleen tyhjästä. Näitähän voi sitten tietenkin käyttää missä tarkoituksessa vaan, koska ne on tekoälyn luomia kuvia ja niitä ei niin kuin ei ole mistään otettuja nämä kuvat. Täällä on vaihtoehtoja taas sitten. Aika upeita tulee. Tiedä sitten, miten tähän toimii, jos tuohon ottaa vaikka menee tähän ja luo tähän jonkun, vielä tähän tasolle jonkun, vaikka valintatyökalun ottaa tuohon ja katsotaan, mitä se sanoo, pannaan sinne vaikka, että boat, eli vene. Pystyykö se luomaan tähän generoidulle tasolle sitten vielä taas uuden generoinnin? Eli vene pitäisi tulla siihen. No joo, aika hienosti teki senkin. Siinä on toi vaihtoehto ja sitten taas voisi luoda uudestaan vielä. Mutta näin, aika hienosti se teki tämänkin. Eli todella niin kuin mullistavaa ja nopeuttaa sitä työtä monessa suhteessa nämä uudet toiminnot. Vielä eivät toimi ihan täydellisesti, mutta koko ajan varmasti kehittyy tuolta nämä hommat. Ja tässä on paljon lisää mahdollisuuksia tietysti, mutta tässä niin kuin vain yksi tuommoinen tai muutama esimerkki, mitä tällä voidaan tehdä. Kokeillaan vielä vaikka sitten toimiiko tuosta noiden objektien poisto, kun otetaan tuo. Sehän oli tämä taso, Beautiful Lakeside, ja sitten me otetaan täältä vaan valintatyökaluja, poistetaan tuo, katsotaan pystyykö se poistaa tuon, ja otetaan vaan generatiivinen täyttö ja luo. Poistuuko sieltä miten hyvin tuo? No hyvinhän se meni, otetaan vaan vielä tuokin tuolta, vähän tuommoinen häiritsevä. Generatiivinen täyttö, luo.
Joo, jos nuo pylväätkin on vähän tuommoisia, mitä nuo nyt lieneekään, niin poistetaanpas. Pystyykö se poistamaan, mutta jos mä painan shiftiä pohjassa valitsemaan ne kerralla, ettei mun tarvi jokaista erikseen, niin painoin ensin valitsin tuon, sitten shifti pohjassa tuon ja sitten tuota generatiivinen täyttö ja luo. Poistuuko nuo pylväät tuosta? Noin, aika hienosti. No niin, tässä näin muutama esimerkki ja katsotaan tästä tarvittaessa vielä lisää sitten jotakin uutta, mutta tässä nyt jo, niin kuin huomasitte, niin kyllä on aika pätevä systeemi tämä generatiivinen täyttö ja helpottaa kyllä työtä tosi paljon. Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti tästä olisi ollut jotakin hyötyä. Ja muista tilata tämä kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja paina sitä kellon kuvaketta siellä, niin saat aina ilmoituksen, kun laitan lisää videoita tälle kanavalle. Moikka!